Hei, tervetuloa sähkövoimatekniikan laboratorioon. Katsotaanpa mitä meillä täällä tehdään. Sähkö- ja automaatiotekniikan opiskelijat opiskelevat täällä perussähkötekniikkaa ja sitten sähkövoimatekniikan valinneet syventävät opinnot tapahtuu täällä havainnollisten laitteiden havainnollisissa ympäristöissä. Myöskin yritykset voi tehdä täällä sitten omia harjoitteitaan ja käyttää näitä laitteita. Katsotaanpa tarkemmin. Meillä löytyy täältä sähkölaitosasemaan simuloiva tällainen 110 kV kytkinkenttä. Eli tämä on se kytkinkenttä, joka on siellä sähkölaitoksen ulkona. Ja tämä on sitten siellä valvomossa oleva vanhaa mosaiikkitaulua mallintava kuvio. Tässä voidaan ohjata jännitteiseksi 10 kV linja useita eri reittejä pitkin. Ja tässä voi simuloida sitä, että jospa täällä vaikka puu kaatuu linjan päälle tai oksa katkeaa, niin tulee kytkentäohjelman mukaan ohjata sitten jännitteiseksi jotakin muuta reittiä pitkin. Opiskelijat oppivat tässä myöskin erottimien käytön, katkaisijoiden käytön ja muuntajan jännitteiseksi tekemisen. Ja sitten lisäksi vielä verkkoon tahdistamisen noilla laitteistoilla. Suojana täällä toimii johdonsuojakatkaisijat, tällä puolen APP-releet ja sitten tämä muuntajan differentiaalirele. Ja tuolla toisella puolella linjaa on sitten Vampin releet ja Siemensin releet vastaavaa tarkoitusta toimittamassa. Tästä meillä on sitten tuonne 110 kV koeistoon yhteys. Ja katsotaan mitä meillä täällä 110 kV koeistossa on. Meillä löytyy täällä mittauskenttä, syöttökenttä, generaattori, moottori, muuntaja ja johtolähtö. Ja tämä generaattorikenttä, niin tähän me voidaan käynnistää, opiskelijat oppii käynnistämään tuolta generaattorin varavoimana ja tahdistamaan sen verkkoon. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että jos meillä vaikka valtakunnan verkko menisi pois päältä, niin me voitaisiin tässä omalla varavoimalla tuottaa tänne labraan sähköä. Ja katsotaan sitten tätä generaattoripuolta. Ja täällä meillä on tuolta sinisen oven takaa generaattori ja testaushuone, siellä generaattori käy. Ja nyt kun tämä on automatiikalla, niin silloin tämä generaattori käynnistyessään ajaa itse täyttäen ne tahdistusehdot sen tahtiin tuon verkon taajuuden ja jännitteen kanssa ja synkkaa sitten, kun tahdistusehdot täyttyy, niin itsensä verkkoon. Ja nostaa sitten jännitteen sen mukaan, mitä täällä halutaan sanoa, niin syöttää verkkoon nyt tällä hetkellä vaikkapa 10 kilovolttia kosinifiin ollessa 0,82 induktiivista. Ja sen jälkeen, kun opiskelijat on tahdistanut tänne verkkoon nämä laitteet, niin ne voi opetella sitten käyttämään myöskin näitä releitä, ensinnäkin tämmöisen perusoperaatiotason käyttö ja sitten sen jälkeen me konfiguroidaan, käyttöön otetaan noita releitä, testataan niitä ja niin tämmöiset määräaikaiset koestukset tehdään tällä Omicronin laitteistolla. Erittäin hyvä laitteisto. Sitten jos mennään vielä katsomaan tätä meidän aitoa 20 kV johtolähtöä, joka on tuolla kartanolla, me voidaan ohjata näitä meidän niin 110 kV kuin myöskin tämän 10 kV koeistojen katkaisijoita täältä Mikroskadalla, joka on tämmöinen sähkölaitosautomaatiojärjestelmä. Ja tätä ohjausta nyt sitten hoitaa tämmöinen etäohjattava erotinasema ja vaivattomasti valvomosta kaveri voi vaikkapa Karihaaran katkaisijan ohjata jännitteettömäksi tai etäisyys ei ole ongelma tässä, kun tietää mitä on verkossa tekemässä. Ja sitten jos katsotaan vielä, niin mitä täällä voi yritykset käyttää hyödyksi tätä laitteistoa. Me voidaan katkaisijavaunut ottaa tuolta ulos ja katsoa niiden rakennetta ja katkaisijahuoltoa ennen kuin mennään aitoihin tilanteisiin. Voidaan näitä releitä opetella käyttämään ja koestamaan siellä ennen kuin mennään sinne kentälle oikeisiin releisiin. Ja myöskin tämmöisen häävimmän mittalaitteen käyttö, testaus- ja koestuslaitteen käyttö on ihan hyvä. Yhteystiedot, jos kiinnostuitte, Veli-Matti Pelimanni.
ja tarvittaessa allekirjoittanut Aila Petäjärvi. Kiitoksia.